Kun mä kuulin siitä, että mä sain opiskelupaikan, se tuli vähän niin kuin yllätyksenä. Mä näin sen myöhään illalla ja sitten meni kauan, että pääsin nukkumaan, kun mä olin niin innoissani siitä niin pitkään. I felt really excited and really happy, but to be honest, at that moment I felt a little bit scared. Like, what am I gonna do? I will move to like whole different country. Totta kai jännitti, että minkälaista tulee olemaan opiskelu. Kyllä oli silleen innostuneet tunnelmat, ainakin itse muistan, kun mietin opintoja aloitusta. Se orientaatioviikko oli omalla tavallaan tosi innostava. Siellä tapahtui paljon, näki paljon ihmisiä, mutta se oli myös vähän rankka, koska sä opit niin paljon uutta niin lyhyessä ajassa, että joka kerta kun meni illalla kotiin, niin oli todella väsynyt. It was full of a lot of really beneficial stuff that has stuck with me. In particular, I wasn't someone who hung out with a lot of people in high school. So the fact that I was now in an environment where I could very easily spend lots of time with other people who are in similar fields of study as I am, as well as different fields of study, that hit very hard, and I was a big fan of it immediately. And I wanted to kind of just keep going to student events and meeting and spending more time with people, since it was an unfamiliar but addicting feeling. Toki niin kuin ihan sit kaikissa koulun yleisissä orientaatiojutuissa tutustu, mutta sit kyllä mä nostan tietysti aina niin kuin opiskelijayhteisö ja opiskelijatapahtumat, että se on semmoinen paikka, missä on aina helppo saada uusia kavereita ja kannattaa olla aktiivinen heti alusta alkaen eikä pelätä mennä sanomaan moi tuntemattomille. Niin. Especially in the orientation week, there will be a lot of tents and community people and club people in this square you can see here, Alvari Square, and please visit every tent and every association, every club. I think this is the best way to get to know with people, especially in the orientation week. Ja täällä on myös tosi paljon erilaisia tapahtumia. Se, että sä meet opiskelijatapahtumaan, ei tarkoita, että sun täytyy mennä juomaan, vaan se voi olla leffailta, se voi olla piknikki, se voi olla baarikierroskin, mutta sun ei tarvitse juoda siellä. Että se on ihmisten tapaamiseen mun mielestä paras mahdollinen tilanne. It may seem to a lot of people like the student culture is mostly just partying and drinking. That's kind of a stereotype, but it goes a lot deeper than that. For example, if you're not into very big, large-scale, high-energy parties, there's so many smaller gatherings or subject associations to match your interests, your hobbies, and the kind of activities and community you want to be a part of. And when you take part in various activities, events, gatherings, you name it, or volunteer work, that's part of a larger cultural framework that can be decades or centuries long that other students just like you built over the course of that long time. Under första året så hade man kanske just en eller två föreläsningar, eller laskaren som vi kallar dem, under dagen, och sen annars så studerar man mycket på bibban med kompisar eller sen hemma. Jag var jätteförvånad hur mycket liksom frihet man har i studierna och hur mycket ansvar man faktiskt tar själv. Att just schemat kanske är lite tomt, men sen får mycket tid på att studera självständigt eller med grupparbeten. Så det kom som en förvånad. Yllättävintä oli ehkä se, että täällä artsin puolella on tosi paljon pakollista läsnäoloa, mitä yleensä kun kuulee yliopistosta, niin se ei ole näin. Se vähän yllätti alussa, mutta hyvin siihenkin tottu. Verrattuna lukioon, niin yksi iso steppi on siinä, että sä oot oikeasti vähän yksin. Et siinä täytyy vähän niin kuin itse suunnitella, mitä sä haluat tehdä sillä sun koulutuksella ja mitä sä haluat siitä saada irti. Ei välttämättä niin kuin kuorma ollut isompi kuin lukiossa, mutta se oli hyvin erityylistä silleen, että sitä materiaalia on paljon ja pitää ehkä ymmärtää myös, että mikä siellä on sit tärkeää tietää ja hahmottaa kokonaisuuksia sen sijaan, että pänttäisi jotain tiettyä asiaa. Mulla tasapainon löytäminen on löytänyt yllättävän helposti, mutta mä tiedän, että monilla on siihen vaikeuksia. Det kan nog vara svårt tidvis, men det är en kunskap som man måste öva helt som vad som helst annat. Men det jag rekommenderar är att tänka på hur man prioriterar. Att vilka kurser behöver man eller vill man få ett bra betyg i, vilka evenemang vill man faktiskt vara på. Att det är helt, man får välja själv hur man använder sin tid och det kan ta en stund att klura ut hur det ser ut för en själv helt enkelt. I would recommend to, of course, be responsible about your studies, but try to make good friends so that these friends can help you to get through with these times. Please make the most of what's available for you here, both in your studies and outside of your studies, as a counterweight to the academics. And I know I've emphasized a lot this whole other activities, student culture aspect, student life aspect, but please don't skip out on your studies either.
Jag tycker inte att man behöver oroa sig allt för mycket i förhand. Att komma hit utvilad och färdig att uppleva allt det här räcker. Och här får man nog sen hjälp och stöd om det är något man undrar över. Varsinkin niissä tilanteissa, jos sua jännittää tai ahdistaa, että miten mä pärjään täällä, niin muista, että sä pääsit jo sisälle. Mikä meinaa, että sä ansaitset olla täällä ihan kuin ne kaikki muutkin. Ne kaikki muut todennäköisesti stressaa ihan yhtä paljon. Kaikki muut on ihan samassa tilanteessa. And once again, remember that you're never alone. You have classmates who are going through the same things as you, and they always have your back. Vi ses på hösten.